Moi kaikki. Kunta- ja aluevaalit ovat tulossa. Olen molemmissa ehdolla. Tällä hetkellä vielä olen varalla oleva aluevaaleissa, koska siellä on yksi, joka ei ole vielä varmistanut, että lähteekö hän ehdolle vai ei. Ja todennäköisyys on, että ei lähde ehdolle, joten paikka jäisi minulle. Eli 16 pääsee ehdolle ja minä olen 17 tällä hetkellä, että tämmöinen on tilanne, mutta odotan jännittyneenä, että pääsen myös aluevaaliehdokkaaksi. Mutta kuntavaaliehdokkaana olen siis Rauman kaupungin. Ja mitäs vielä sitten tässä? Tämä on ihan kokeiluvideo ensinnäkin. En ole oikein helppo, tai ei ole kovin helppoa puhua näin suoraan. Tarvitsisi jostain paperista lukea yleensä, mutta katsotaan, miten tämä menee nyt. Ja pitäisi varmaan jossain välissä katsoa, että jos jotenkin saako millä editoida tätä näin, tai videon tekoa. Koska live-esitystä en pysty vielä tekemään, koska tarvitsee saada seuraajia enemmän. Oliko se 50 seuraajia katsoin, niin tarvitaan, että pystyy tekemään striimin. Mutta niin tänne voi ilmeisesti tallentaa aika pitkiäkin videoita YouTubeen. Mutta katsotaan. Ja 13.4. siis on kunta- ja aluevaali äänestyspäivä. Ei muuta kuin kaikki kunta- ja kaupunkilaiset, Rauman kaupunkilaiset ensinnäkin, niin käykää äänestämässä. Ja ennakkovaalit, oliko se nyt viikko aikaisemmin, kun on äänestyspäivä, eli sunnuntaina 13.4.